Energiapuhdistus. Anna minun ääneni olla sinun sisäinen äänesi. Suljen silmäni ja annan hengitykseni tasaantua. Kuvittelen edessäni pienen, kirkkaan valopallon, täynnä rakkautta ja rauhaa. Tämä valo alkaa levitä ympärilleni, ensin koko huoneeseen, jossa olen. Se täyttää jokaisen nurkan ja kolkan, poistaen tilasta kaiken raskaan energian. Korvataan sen puhtaalla, lempeällä rakkaudella. Valo laajenee kauemmaksi. Koko taloon ja ympäröivään maastoon. Puhdistaen energiat ja huuhtoen kaiken valolla ja rakkaudella. Tunnen, kuinka tämä kirkas, parantava valo ympäröi kotiani, kotini maa-aluetta, koko maata ja lopulta koko maailmaa. Säteillen kaikkialle rakkautta ja rauhaa. Pikkuhiljaa valo alkaa kutistua takaisin kohti minua. Se supistuu takaisin suuresta maailmasta, pienemmälle alueelle, ympäröivään luontoon, taloon ja huoneeseen, jossa olen. Tämä kirkas ja parantava valo huuhtelee aurani ja kaiken aurassa olevan. Se kulkee jokaisen soluni, koko kehoni läpi, päästä varpaisiin, täyttäen minut valolla ja rakkaudella. Valo ja rakkaus koskettavat jokaista kehon solua, puhdistaen, parantaen ja voimaannuttaen minut. Tunnen olevani kokonaan kietoutunut tähän rauhalliseen ja lempeään energiaan. Nyt olen valmis ottamaan vastaan uutta energiaa ja aloittamaan matkani kohti syvempää yhteyttä itseeni. Kiitos.